Kesällä 1979 Juva sai järjestettäväkseen maatalousnäyttelyn ja sen pitopaikka oli Piikkilän kartanon laajalla peltoalueella. Tilannetta valmisteltiin monella tapaa. Kaikki täytyi etukäteen suunnitella ja järjestellä. Ensimmäinen näyttelypäivä osoittautui sateiseksi ja Kaitafilmikuvaajakin päätti lähteä helikopterilla yläilmoihin. Tuolla taustalla näkyy Jukajärven selkä ja kivikirkko vasemmalla. Lennämme kirkon taustalla puutarhatien myöntäisesti. Tänä päivänä pienet peltotilkut ovat omakotitaloja täynnä. Nyt kaarretaan Juvantien yli Kummunmäelle, jossa vesitorni komeilee. Maisemat ovat muuttuneet omakotitalon rakentamisen myötä. Kummunmäen päiväkoti alapuolellamme. Jätämme Kummunmäen ja lähestymme näyttelyaluetta valtatie 14 ja Jukajärven välissä. Harjutie kaartaa ylös Kummunmäen reunaa. Valtatie 14 on täynnä näyttelyyn jonottavia autoja. Käydään vielä Jukajärven yllä. Vesisade on melkoinen. Piikkilän kartanon pelloista 1/3 oli näyttelyaluetta. Mainittakoon, että vuonna 1951 Juvalla järjestettiin niin ikään maatalousnäyttely, silloin kartanon eteläisellä puolella. Tällä kertaa siinä pellolla sijaitsi maatalousnäyttelyn parkkipaikka. Taustalla vilahtelee Kuhalampi. Maatalousnäyttely järjestettiin heinäkuun lopulla kauneimpaan kesäaikaan. Ilkka Kankkunen oli näyttelyn liikenteen vastuumies. Tässä hän väistää traktoria. Näemme katsomon, joka on rakennettu loivaan rinteeseen. Esiintymislavan ympärille on pystytty lippusalot. Tälle samalle peltoaukealle oli vuosia aikaisemmin istuttu mansikkaviljelmä, josta monet nuoret saivat kesän aikana töitä. Ja erityisesti maatalousnäyttelyn edellä mansikoita vietiin näyttelyyn ja myytäväksi. Mansikkaviljelmät olivat tuolloin Mehevä Oyn toimintaa. Siinä maanviljelijä Esko Hulkkonen. Maatalousteknikko Urho Kyllönen, keltainen lippalakki päässään. Kameraan päin katsoo Markku Jaatinen. Ja kun ajankohta lähestyy, niin kotisetumuseotakin valmisteltiin, jopa niin, että tuulimyllyn siivetkin laitettiin sähköllä pyörimään. Se oli hyvä merkki tästä koko tapahtumasta. Ja sitten tulee päivä, jolloin näyttely alkaa. Vettä satoi aloituspäivänä niin runsaasti, että se oli kaikessa kurjuudessaan huvittavaa, kun kenkien suojiksi piti etsiä kaikki ylimääräiset muovikassit kirkonkylän kaupoista. Jalkasuojille keksittiin nimeksi juvakkaat. Sateesta huolimatta monet suunnitellut ohjelmat lähtivät pyörimään. Lapsillekin järjestettiin ajanvietettä. Ponilla ratsastus oli monelle mielenkiintoista. Lippurivistö kirkon suunnalta ja valtatie 14 johdatti näyttelyvieraat tapahtumapaikalle.
rahoitussuunnittelija Matti Tarvanen jakaa osuuspankin esitteitä. Tietysti tällaisessa tapahtumassa pitää olla ravintola ja vieläpä monipuolinen. Maataloustuottajien toiminnanjohtaja Veikko Neuvonen oli näyttelyssä tärkeässä tehtävässä, sillä hän toimi näyttelyn ohjelmapäällikkönä. Tässä maaherra Uki Voutinen, jonka vieressä näimme maatalouskeskuksen johtaja Seppo Kauppilan. Varuskunnan soittokunta esiintyy pienellä ryhmällä, samoin kamarikuoro Teemu Korhosen johdolla. Juhlaesitelmän piti professori Liisa Syrjälä. Naisvoimistelijoiden tyttöryhmä ilahdutti katselijoita. Ohjelman tytöille ohjasi opettaja Ritva Paasonen. Niin ikään naisvoimistelijoiden valioryhmä esiintyi tällä kertaa 4 jäsenen voimin. Ohjelman ohjasi opettaja Inkeri Kilkki. Esiintymässä ovat Satu Karikoski, Sari Roikonen, Satu Vihonen ja Mervi Muttilainen. Ohjelman numeroiden jälkeen jaettiin palkintoja kirjoituskilpailussa menestyneille nuorille. Juhlayleisöä on jo paikalla runsaasti. Kukat kukkivat parhaimmillaan. Sitten tapahtumapaikalla alkoi kirnuamiskilpailu. Perinteisellä työtavalla voita valmistettiin pystykirnussa. Kukin kilpailija edusti jotakin lähiseudun kuntaa. Maatalouskeskuksen Erkki Pelkonen selostaa yleisölle kilpailua. Siellä taitaa olla jo voita, koska kirnun pohja nousee ylös. Puumala oli tässä vaiheessa kilpailun johdossa. Lopulta voiton vei Kerttu Pursiainen Juvalta. Juvan meijerin johtaja Esko Männistökin katselee vanhaa tekniikkaa. Näyttelyssä saamme ihailla myös tanhuesitystä. Lauteelan nuorisoseuran tanhuajat esiintyvät emäntä Anja Muttilaisen harjoittamina. Hanuristi Jukka Lipsanen vetelee sävelet tanhuihin. Sunnuntai pääjuhlaan saapuu arvovaltaisia vieraita maaherran johdolla. Presidentti Urho Kekkonen tulee ja asettuu kunniapaikalleen. Katsomossa nähdään myös piispa Kalevi Toiviainen ja Juvan kirkkoherra Jussi Kuusela. Kuvassa Mikkelin maatalouskeskuksen johtohenkilöitä ja emäntä Sirkka Leinonen esittää tervehdyssanat. Presidentin takana istumassa Juvan kunnanvaltuuston puheenjohtaja Elias Auvinen, joka esitti Juvan kunnan tervehdyksen tilaisuudessa. Varpu Kuuselan johtama Sinivarpuset esiintyy ja sitten on juhlapuheen vuoro, jonka pitää professori Pekka Koivistoinen. Näyttelyssä palkittiin vanhoja maatiloja ja niiden nykyisiä omistajia
arvokkaalla sukutilaviirillä. Vuosiluku kertoi, mistä lähtien tila on ollut saman suvun hallinnassa. Presidentti Kekkonen käy onnittelemassa isäntiä ja emäntiä. Näihin kuvanäkymiin kirkonkylältä vuodelta 1979 tämä filmikooste päättyy.